No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä pistän teille tämmösen Black Ops 4 Blackout niinku pelistä tämmöstä videoa. Ja jos te tiedä mikä tää peli on, niin tää on uusimman Call of Duty, eli sotapelien uusin tämmönen peli. Tää on beta, tää peli julkaistaan niinku ihan pian, että ensi kuun alussa olisiko ollut. Ja tää Blackout on niinku Battle Royale, eli mikä nyt Fortniteista nyt ehkä tutuin versio, eli tässä mennään tässä joku 80 jotain tyyppiä ja sitten lähdetään tuonne mapille ja sitten yritetään tappaa toisen ja viimeiset, jotka hengissä, niin voittaa. Että varmaan ymmärsitte. Ja mä pelasin hurrinkaan tätä pelimuotoa ja se, tää on ihan saakeli hauska pelimuoto, että kyllä mä ainakin tykkään. Ja tässä tämmösiä random klippejä, mitä tässä nyt on tapahtunut, että nämä on näitä ensimmäisiä klippejä, mitä mä oon saanut tästä pelistä. Ja mulla on näitä klippejä ihan saakelisti kyllä nyt, vaikka tää peli, tai tää beta kestää vaan niinku tää viikonloppu, niin mulla on näitä klippejä aika paljon, että jos haluatte lisää, niin kertokaa kommenteissa. Ja kiitti Hurrille, kun pelattiin, ja kiitti Kanille, kun ei tullut pelaamaan perkele, kun se pelaa jotain Pokemon Go tai jotain. Joo, mutta jos piditte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys, kertokaa kommenteissa, mikä teidän lempi juttu tästä on. Ja jossakin kohdassa tää Pleikan kuvaus pätkäs näitä juttuja, mikä ärsyttää, kun oli aika hauskoja juttuja, mitä mä pistin videolle, mitä mä ajattelin pistää, mutta sitten tää Pleikan kuvaus kusi. Että kertokaa joku, että miksi tää Pleikan kuvaus kusi. Mä tiedän, mun pitää hankkia Elgaton, se on työn alla ja kaikki aikanaan, mutta joo. Että ei mulla mitään muuta, että toivottavasti pidätte videosta ja nähdään sitten seuraavalla videolla tai striimillä. Mä oon valmis, Hurri. Ensimmäinen kuvaus on päällä, ensimmäinen Blackout-peli ja tää peli on sponsoroitu by Jokke, koska se antoi mulle koodi. Onko sulla jalkaa muuta? Eikö se on toi takana? Mulla näkyy, että sun vasen jalka on kadon jonnekin tai silleen se loppuosa siitä. Joo, mutta ei mitään, mä oon niin hyvä näiden detailien kanssa. Noni, eeppistä musiikkia. Minne me mennään? Olisit se. Tavattu. Sä oot sun mikkiä vähän kovemmalla vai? Aha, mulla ei jotain vikaa. Voin mä laittaa kohta. Joo, minne me mennään siis tonne? No tonne, minä otan merki. Okei. Okay. Miten tätä, mä en tiedä yhtään kuin hyvin tätä liitetä. Et mä en tiedä, että tää pääsen. Tää liittää heti, mä en kohaa nyt. Okei, mä hyppäsin jo. Joo, toivottavasti sinne ei tuu tyyppejä heti. Kun niitten pitää tietää, että mä oon menossa sinne, niin antaa mulle vähän chanssi tähän ekaan matsi. Okei, kannattais mun ländää korkealle? Ei oo paljon meres. Tolo on sisällä oikeastaan paras. Tai vähän ikään kuin vaan omia sinne paras. Ah, mä otin foldamake jo. Okei, mä sain jonkun revolveri. Päistä. Mulla on semihaulikko. Missä sä oot? Mä yritän hahmottaa. Ollaks me samassa? Mä oon väärässä paikassa! Mä ländäsin väärään paikkaan! Hurri, mä ländän. Homo! Oi saatana! Tuli kaveri oottamas, haista vittu! Sori. Hurri, mä ländäsin väärään paikkaan. Ei, mun mielestä sä tulit samaan paikkaan, se on kuustaluun. Ei, mä oon rakennustyömaa. Mä oon mun yhtä tyyppi, jotka on 2-3 kertaa selkeä. Onks näet tikkaita mennä alas? Tikkata alas. Mä en itse tiivennä kokeilu silleen. Testi. Ei näköjään. Mistä mä hiilaan? L1:stä mulla on. Okei, L2. Kaukana. Oh, get wrecked son. Meikä on tomahawki. Kuvi! Onks se? Aha. Se revas, mä en tajunnut. 38, ihan hyvä eka. Your Lost Daddy on tän tyypin nimi. Hurri, tää peli näyttää muuten hienolta, mut kerro mulle, että mistä mä däbään. Mun mielestä tässä ei oo. Noniin, en osta. Mä ite en oo löytänyt. En osta. mä menen arvostelen jonnekin pelisivulle silleen, että tätä peliä, sit anna 0-5. Ei oo dabia. Oh, tää on mun koti. Okei, okay, no niin. Luota muhu. No, mä oon kyytty. Toi on tähän helppo lentää. Oh, täällä kuuluu. Täällä on tyyppe. Tossa. Hurri, 15. Tästä tiellä meni. Nyt se on... Tää on toisella puolella. Tää on paikka. Ihan ympyrä. Mä laskeudun. Oh fuck, liiku!
Mä feidaan. Liiku, mä tippuin, liiku. Väärä. Tuolla on armori. Oh, mä sain ne molemmat. Saikko. Joo, mä oon ihan lovi. Täällä ihan varmaan muitakin. Sori, hurri. Joo, just vaihon paikkata, missä ei viisi, se varattu yläpuolelle. Samaan tien kaksi tyyppiä tuli ittämään. Joo, tää tyypillä on armori, ketä mä ammuin eka. Onks tää ou? Kaniinko ei mennä tulla pelaille? Ei se jotain Janne ja onks se Joona vai kuka se? Me meni kylään, niin pitää jotain gangbang, ei kun, en mä tii. Gangbang. Jotain ne tekee, kun ne suuttu sulle, kun sä pelasit Fortnite. Niillä on kuva susta ja polttaa sen. Vetää tanssii sen. Niin on siinä on vaikka semmonen nukke, missä... Soittaa noita rumpuja. Hei jää. Niin on, oi joo. Vetään hurri, oi joo. Tyyp, onks sä niitä zombeja siis? Mitä vittu? Mä en tiedä itse asiassa, kun tässä on tällä alkaa vielä nähdä mun kerralla. Mä kuulen zombeja. Tuli zombi ääneen. Tämä on vessa. Jota ei oo siivottu vähän aikaa. Tuossa on tuolla zombi, kuolen vittu paska. Mä sain vittu kolmostason armorit samaan tien. No hyvä, mä tuun sinne. Moro, mun talot tulee tyyppö. No niin, kuolis nää meleille kuin hyvin. Ei. Tossa on kuvitu risti. Okei, mulla on Haymakerin tyylinen haulikko. Täällä on yläkärsä LMG. Aa, vihollinen! Hurri, täältä tulee vihollinen, mä tapoin. Yläkerta. Normi pelaaja. Horri normi. Kaksi lyöntiä mä kuulen zombille. Mä vaan niinku ammun zombeja, niin sit sieltä juoksee samalla lailla kuin zombi joku tyyppi. Mutta vittu, tuossa on pelin kovin ase. Ai saa, mä ammutaan mäeltä. 90, 100. Mä pitää puolella oikein pizzaa alalta. Juokse oikein se pizza, onks sulla mulla asetta? No mä en tiedä, miten vittu tää droppata ase. Se yks on vieläkin siellä venaamassa meitä. Joo. Ja kaikki nuori. Mä kaikki hän pitsi mulle 2 minuuttia. Lasketas. Mä varmaan kuole. Huippa. hurri! Oh fuck. Tällä tyypillä on perkeleesti armori! No niin. Ja finishaa heti. Näkeekö se edes hurri? Ne ei oikeesti varmaan näe edes hurri. Mä pysyn mun skitlesee täällä. Ne ei oikeesti näe hurria. Ne ei oikeesti näe hurria. Olis tossa mystery boxi. Mä tiedän tästä pelistä mitään. Ole hyvä. Skitlesee. Hurri, tuu takas. Sä voit tappaa nää tyypit. Hurri. Et sä tosissas. Et ne ei nää hurria. Semmi pitkä matka. Oikeesti. Mikä spotti tää on? Tää on tää metaspotti tässä pelissä. Kattokaa karttaa. Metaspotti. Oikeesti. Kaikki varmaan lähti. Onko sä hengis vielä? En. Mä kuolin! Mä varo! Mitä vit? Mä olin vaan silleen, että ne sä olis voinut ampua niitä selkeä, ne oli tässä katolla. Ne tuli tohon autolla, se yksi tyyppi ampumaan. Sitten tuli uusi tiimi tänne näin. Ne tuli tosta noin, tappoi mut siihen tonne alas siihen. Sitten mä olin menee ohi, mä olin silleen hurrituu takaa säkkiä tappaa ne. Kun sä olis voinut vaan mennä niitä selkeä. Millä sä tulit Suomeen? Veneellä. Veneellä mä tulin. Minä ei ole maahanmuuttaja, minä ajoin vain venettä. Joo, no, saanko kysyä, että mitäs ruokaa teillä tänään nyt siellä on? Onko täällä pizza? Ko? Mitä vittu? Älä ikinä! Miten? Ei, tämä hyppäästiin silti. Sä olet paras sijoitus tähän mennessä. Niin. Vitu. Tää on... Tosi tarttuva täytebiisi, jos tää jää sun päähäsi soimaan. Ota yhteys lääkäriisi tai me sairaalaan. Muistat sä sen?
En mäkään kuulukaan. Et sä kuullut tätä biisiä? En. Käy tsekkaa Raptori, joku se Raptorin täytebiisi tai joku tämmönen. No, Uri, pysäy! Pysäy! No. Tos on stop-merkki. Tää on muuten käyty. Nyt sattuu. Ei sattu. Sattuu, mä seison, mä leijun, Hurri. Kato. Mitä? No kun mä yritän tiputtautua, niin tässä ei näkemätön se. No, pysyis noita kuvaa tosta. Jee. Yeah. Kuinka pitkä mä pääsin? Vielä. Oh shit. Kuulit sä mun Kuulit sä mun keekki? Niin oli. No niin, mä oon täällä toisella puolella. Mikä... Okei, okay. Jos mä hyppään veteen korkealta, niin... Sattuuks? No, mä en tiedä, mä hyppäsin helikopterista veteen, johon siis maan tasolla tavan poliisiin. Mä just katsoin... Yksi hyppäs tuolta padon ylältä. Oo, oh, mua ammutaan, Hurri. Yksi hyppäs padon ylältä alas ja kuoli. Niinku meni nokkiin. Mä vaan nopee katoo silleen. On vihollinen. Sitten mä silleen tajun. Ehkä se ei se... Oh, mä oon tulessa! Keekki tulee! Hurri, keekki tulee. Palautuville. Jep. Mut hei, Hurri, voiko tässä pelissä flossa? Mun mielestä ei. No, Hurri, voit sä flossa? Kämmää, kuitenkin harjoitteet joka ilta. Totta kai. Mm. Se on oma YouTube-kanava, missä mä teen vaan flossauksia. Mm. Fortnite-tanssia oikeassa elämässä. Niin, real life. Oi vittu, joku vetäs mua snipulla. Ai saatana, mulla jäi 50 HP. Onks ne lähellä? Ampu N:stä. Oh, mä heittää smokea. Tässä on tyyppi! Mulla. Mä en tiedä mitä, mä painan nappeja, Hurri. Hurri, se on alakerras. Mä laitoin guardiani. Oh, mä sain sen! Mä en tiedä miten mä outplayasin sen. Mä vaan painoin väärän nappia, muuten painan ampumisnappia, meikä heitti sen guardianin tyylisen homma. Se frendi, eikö se kuoli suoraan? Tällä se snipu, mä nappaan snipu. No, okay. No niin, minäkin. On tää niinku Call of Duty vähän erilaisuutta. Mm. Hyvä mies. Hurri. Veli! Älä tapaa minuu! En refaa mut. Be advised. Further collapse expected. Mitä vittua? Mitä nää homma? Tajusit, että sä nokkasit mut. En. Sä heität mua kirveen. Minä? Joo. Ai ja, mä kyllä söin ruokaa. Kiitti ihan pirusti. Sori. Mä tiedän, että mä löin sua, mut ei tarvi puukottaa. Ei tarvi tappaa silti. Eikö mun mielestä on kahden tiimi? Ei niin, mutta se yksi oli yksi, eli te kaikki. Kahden tiimi. Ammu! Mena. Ja nyt ota toinen ase, vaan asetta! Tossu! Noo! Vittu! Mä ajattelin ampua sitä singolla vielä! Vittu tuli lähellä jätkä Suomelle voiton. Aaaa... Ihan hivenen meni se singon palas ohi, voi vittu. Mä olisin tietää paljon sille jäi HP. Mä nokkasin siis, kuin lähellä se oli. Se oikeesti meni niin vierestä. Niin meni, se meni ihan saatanalle. Tässä ei näytetä se HP:ta. Mutta yksi, kun pitäis mä ajattelin vaihtaa, mut sillä oli armoria tuolla tyypillä, niin...